Täällä Pujolla meillä on mittausasema. Itse on tuo Pujon torni ylimmäisessä kerroksessa ja katolla. Meillä on ollut siellä mittausasema jo vuodesta 2005 lähtien ja yhteistyössä yliopiston kanssa me mitataan siellä ilmakehän pienhiukkasten ominaisuuksia, kaasujen pitoisuuksia. Ja erityispiirteinä tällä asemalla on se, että on aika usein pilven sisällä. Me päästään mittaamaan siellä myös sitten pilvipisarvatun ominaisuuksia. Kun miettii meidän ilmastotyötä, niin lähinnä me tutkitaan niitä ilmakehän prosesseja, jotka vaikuttavat ilmastonmuutokseen ja ilmaston lämpenemiseen. Ja siinä isossa roolissa on nämä havainnot, mitä täällä Pujollakin tehdään. Nyt pyritään tekemään niistä malleista mahdollisimman hyvin. Toisaalta sitten toinen olennainen pointti, mitä me tehdään, on alueellinen ilmastotyö. Eli me selvitetään alueellisia ilmastonmuutoksen vaikutuksia. Esimerkiksi miten ilmasto muuttuu Kuopiossa. Ja totta kai me tiedotetaan siitä, niin tiedeyhteisössä kuin yleisölle ja paikallisille toimijoille. No me käytetään aktiivisesti kahdenlaisia ilmastomalleja. Toiset ilmastomallit on niin sanottuja globaaleja ilmastomalleja. Eli niillä simuloidaan koko globaalia ilmakehää. Siellä on mukana kaikki vuorovaikutukset, siellä on mukana ilmakehä, siellä on mukana meret, kasvillisuus, jäätiköt, kaikki mahdolliset. Ja niistä me saadaan tämä ilmaston tuleva muutos yleisesti simuloitu. Sitten toinen osa meidän mallityötä on alueelliset ilmastomallit. Koska näillä globaalilla mallilla ei pysty simuloimaan pienen alueen ilmiöitä, niin meillä on tällaisia alueellisia ilmastomalleja, jotka on hieman niin kuin säännösten malli. Ja voisikin sanoa, että niillä me ennustetaan tulevaisuuden säät, tulevaisuuden ilmastossa. Käytännön mallintaminen, se ilmastomallisimulaatio, se on vain jäävuoren huippu sinne meidän työssä. Ja toki näissä ilmastomallisimulaatioissa, kun ennustetaan tulevaa ilmastoa, me annetaan mallille erilaisia syötteitä, erilaisia oletuksia, että miten vaikka kasvihuonekaasujen päästöt muuttuu. Sitten kun ne päästöt muuttuu, kasvihuonekaasujen pitoisuudet muuttuu ilmakehässä, ja ne vaikuttaa esimerkiksi säteilyn kulkuun, joka vaikuttaa lämpötilaan, ilmavirtauksiin, pilviin ja kaikkiin. Ja sieltä me saadaan sitten lopulta se signaali, miten ilmasto muuttuu tulevaisuudessa. Mutta se on tosiaan vain jäävuoren huippu. Et suurin osa meidän työajasta menee siihen, että me tutkitaan yksittäisiä ilmakehän prosesseja ja onko ne oleellisia ilmaston kannalta. Jos joku prosessi on oleellinen, me pyritään saamaan se osaksi näitä ilmastomalleja. Että nyt kun laskenta-aika kasvaa koko ajan supertietokoneella, koska näitä malleja ei pysty ajamaan muualla kuin supertietokoneella, niin me pystytään koko ajan tarkentamaan niitä malleja. Me saadaan niihin uusia prosesseja, me saadaan niihin lisää tarkkuutta. Ja tämä on suuri osa meidän työtä. Ilmastomallinnus on erittäin oleellista, koska me tarvitaan ennusteita. Päätöksentekijät tarvitsevat tietoa päätöksenteon tueksi. Ja erityisesti, kun tehdään hillitsemistoimia, niin pitää olla vankka tietopohja, mihin ne perustuu. Että ainahan me voidaan katsoa taaksekäsin ja todeta, että ihmiskunta on vaikuttanut tällä ja tällä tavalla ilmakehään ja ilmastoon. Mutta sitä ei voi pitää niin kuin takeena tulevasta. Meillä ei ole tietoa tulevasta ilmastosta, meillä ei ole tietoa tulevista säistä, joten me tarvitaan mallinnustuloksia. Ja sieltä me saadaan myös tietoa sopeutumisen tueksi, ei pelkästään hillintätoimien tueksi. Ja kun miettii, että ketkä tämä meidän tietoa tarvitsee, niin vastaa sieltä koko yhteiskunta. Että ensinnäkin siellä on ne päätöksentekijät. He tarvitsevat tutkittua tietoa. Toisaalta jokaisen kansalaisen olisi hyvä ymmärtää, että mistä ilmastonmuutoksessa on kyse. Koska osa hillitsemis- ja sopeutumistoimista välttämättä, väistämättä vaikuttaa eri kansalaisiin. Ja kolmantena on tietysti elinkeinoelämä. Se osittain joutuu sopeutumaan, siellä voi olla negatiivisia vaikutuksia, mutta siellä voi olla hyvin paljon myös positiivisia vaikutuksia ja mahdollisuuksia. Et jos ajatellaan tällä hetkellä vaikkapa hiilineutraaleja teollisuutta, niin kyllä se on kilpailuvaltti. Etunenässä kulkevat yritykset on voittajia siellä. Tämä Pohjois-Savon verkosto on meille oleellinen siinä mielessä, se on hyvä keino välittää tietoa. Et meillä on tiettyä osaamista liittyen ilmastonmuutokseen, meillä on paljon tietoa, ja yhteistyössä paikallisen toimijoiden kanssa me voidaan jalostaa tämä tieto heille sopivaan käyttöön. Ja samalla toki me saadaan meidän viestiä läpi ihan tavan kansalaisille.